Oh.
niin istui rinnassa tutkintoon ottamassa. Ja sekin oli väärin, ei suinkaan Antti, aika talon isäntä karkuun olisi lähtenyt. Vanhan vallesmannin aikana ei sellaisesta olisi mitään melua nostettu. Mutta tämä uusi huppaaja alle ja syyttömät saavat ensiksi kärsiä. Sen minä vaan sanon, että se oli oikein, että Antti sitä niemen suutaria vähän kupitsi koisu. Niin, sen minä sanon, ei suutarilta eikä muilta häijyiltä saa rauhaa. Istu sinä Antti tuon, minä käyn tuonne kamarihin passiasi kuntoon laittamahan. Siellä tule laulut vähän haikeiksi ja katumus tuppaa mieleen.
kasut kovasti. Ei siltä enää koskaan kuule oikein hyviä muottia, vain surullisia lauluja ja virsiä. Miehen, johan sinä olet tullut. Terve, terve. Ja aivan yksin. Eikö kukaan ole tullut vielä sua katsomaan? Missä Maijakin on? Kaisa, missä Maija on? Tuolla se on kai edustuassa. Jaha! Sinä olet aina semmoinen karhu. Olisin minä kantamattakin tullut. Päivä Antti. Päivä. No mitä nyt? Kun tuskin päivä saatte sanotuksi, tietäväthän kaikki, että sinä olet ottanut Antilta kihlat. No, mennään me pois, että saatte rauhassa jutella. Kaappo! Mene sinä laittamaan hevoselle silppua. Kaisa laittaa meille vähän ruokaa edustumaan. Nyt sitä mentiin, Kaisa! Poika! Ai poika! Mies minä olen? No kaappo, jala talle. Varten sinä olet niin kummallinen. Enhän minä. Sano vaan suoraan, kuka se parempi on. Antti! Pelkääkö sitten mua, vai kammottaako sua nämä? Kiitos.
mitään paha ole. Niinhän minäkin teen. Joka ilta minä ajattelen sua niin ja mulloinkin. Ja mulloinkin. Ajattelen kaikenlaista, kuinka minä laitan kuntoon sua varten. Pöytätuolit ja sänky maalataan keltaisen ja ruskean virullisiksi. Ja koko rakennus maalataan punaisiksi. Ikkunalaudat valkoisiksi. Ja lattia pestään, jotta ovat hokkalla kuin viilipunkit. Ja sitten pannaan katajan hakoja lattialle. Ja haju heiniä riippumahan orsille. Kelpaahan sinne maijan tulla. Niin, ja heet. Ne ovat niin komiat, että niistä puhutaan viirellä kirkolla. Sellaisia minä ajattelen, varsinkin iltaisin. Ja sen jälkeen minä nukun ja näen kaunia unia meistä. Mutta se on synti. Onko susta tullut kerttiläinen? Minä olen herännyt, Antti. Silloin kun sovittiin, tunsin, että Jumala tahtoi pelastaa mun suruttomuuden tilasta. Mutta minä pelkään sua, Antti. Sinä käännät mun mieleni vallisiin. Mutta minä rakastan sua. Katua. Minä en voi katua. Minä en kadu. Vaikka saisin nämä viikot takaisin, tekisin sittenkin saman. Uudestansa iskisin ja ehkä lujemmasti. Minä tahdon kostaa sille, joka sanoo sun laittavan äkärjän vaimaa. Kostun minun, sanoo Herra. Joko saa tulla takaisin?
tulkaa, tulkaa vaan. Ei täältä olisi tarvinnut pois mennäkään. No eikö siitä ollut mitään apua, vaikka minä koko pihan raivasin tyhjäksi teidän tähenne. Niin te istutte vakavina kuin Mattilan herkkojalka puussa. Tämä asia ei kannata surra, vaikka se vähän suututtaa. Eikö Kaisa ole kotona? Kyllä Kaisa kotona on. Onko ikävä? Ei oo. Tuota, vallesmanni käski sanoa, notta hän tuloo tänä iltana tänne. Vallesmanni! Mitä asia sillä herralla tänne on? No nyt siellä olisi haukat. Mennään sitten. Kas, johan sinä olet kotona. Saltto parhaa, tarat olla kovin väsyksissä. Oletko saanut edes illallista? Kyllä, minä jos söin. Mitä? Joko sinä taas olet imennyt itsesi täyden? Mies, sun lehmän kenkä! Annas olla! Enemmän ruokaa! Jaha, minä tulen! Mene maata siitä, jotta et ole vielä ihmisten silmissä! Sinäkö siellä vaan tulekin? Se on tuolla porstuhan nurkassa, vihtakasan alla. Jotte Kaisa löytäisi. Kaisa etti jo, mutta ei löytänyt. No, ota nyt ryyppy. Kylläpä oli hyvä. Löi oikein veret silmiin. Sellaista sen pitää ollakin. No, otta vielä huomennakin sininen liekki nousaa. Oi.
ei nyt taas. Totta kai. Tillillillitta, tillillillitta, tillillillitta. Valtun tekisi mielestä pulskaksi. Henteli, heli, heli, saali, seeli, seeli, saali, mattas, kliili, Maijan tuppiliivi. Henteli, heli, heli, saali, seeli, seeli, henteli, heli, heli, karuseeli. Vielähän Salttu on riuska mies. Miksei olisi mies parhaalla ikää? Kyllä tuo meidän Jussi taitaa olla tämän pitäjän lukko. Se paiski täysinäistä tervatynniä niin kuin tahto. Ja viikkeenäkin se on niin kuin kärppä. Mutta ei vaan olisi saanut kiinni mun suotiani sitä tammaa. Muistatko, en siinä oli sitten vasta kova menemähän. Kerran Vaasan markkinoilla aikoi poliisi ottaa mua kiinni, kun minä ajoin sillä vähän liikaa kovaa, mutta minä nousin seisomahan. Kiljaasin, heis, ja nökmäsi tammaa. Ja niin sitä tultiin, notta koivuudelaisa meni kolmesta kohti erepoikki, joka jouni soitti omaa luottiaan. Ja linjaalin panivat vaan piu paun, piu paun. Mutta kuinka Salttu pääsi kulkemahan, vaikka Aisa oli erepoikki? Mitäs se suhun kuuluu? Ei pidä huuta. Kuka mua kieltää? Minä uskallan huutaa. Ja uskallan huutoni vastata. Minäkin uskallan huutaa. Se siksi tulee. Älä huuta. Hiljaa. Älä huuta. Hyvät ihmiset. Kannata. Miksei kannata. Kyllä meni palvan vallan vaan, ehkä hyvin olla heijoni. Mitä helvetillistä meteliä te täällä pirätte? Sinä sen hallattu varmaakei, laita itsesi kohta nukkumaan. Ja sinä, toinen samanlainen, katso, etten tule ja anna ympäri korviasi. No eikö ole sanasta apua, laita itsesi nukkumaan. Älä nyt, enhän minä. Mutta kun tuo kaapo rupesi komeilemahan. Ja sinä siitä välität, et sinä kuitenkaan kykene ketään silmiltäsi karistelemahan. Mutta minä teen vielä sellaisia. Otat selkäsi. Voi herran jee, kun sinäkin Kaisan muan sanot, mitä varten sinä otit näin huonon miehen, et sinä kumminkaan yhtään tykkään musta. No tykkään, tykkäänhän minä susta. Menen nyt vaan maata.
tähän tuossa tiellä taas oli roikastamassa. Varman karjamman köysti äinensä. Tarkoittaako isäntä sitä huutamista? Nehän olivat kappoja Salttu, jotka tässä huusivat kuin mielettömät. Salttu mässähtikin jo nukkumaan. Minä mässähtän ole isäntä tuota. Pysy siellä nyt. Nekö ne olivatkin? Ja Salttu aivan täynnä. Aika on paha juopotellaan, koristellaan. Tappelut ovat joka päiväsiä. Ja valsmanninhan sitä olisi järjestystä pirettävä. Jos vallesmanni luulee roskalla järjestystä aikahan saavansa, erehtyyhän suuresti. Kyllä aika ja maailma miehen asettaa omia kaulavillojansa hän kehrää. Jos tällä tavalla jatkaa orjia, ja orjia ei meistä vastaan tule. Mikähätä sillä kiirehellä on, anta tulla vaan. Herra taitaa tulla kattamahan, miltä talon poika näyttää vangin puussa. Jussi, mene sinä hakemahan Antin passi, se on tuolla kamarissa. Ettekö ymmärrä, että lakki on otettava päästä lain edustajan edessä? Te olette raakalaisia. Te olette ynseitä esivaltaa vastaan. Mutta kyllä minä teen siitä lopun. Minä taivutan jäykätkin niskat. Minä tuotan tänne komppanian kasakoita. Vallesmanni, me olemme vain yksinkertaisia talonpoikia. Te olette yksinkertaisia talonpoikia ja moukkia. Te olette ilkeitä kaikki, ja ilkeys on teistä piiskattava pois. Tässä olisi vankipassi. Ota lakki päästäsi, kollo! Päässähän tuo näkyy vallesmannillakin olevan orjus! Jumalan
joita lakia jo esivaltaa. Niin, lakia, mutta ei tätä. Sinä nurikka! Sinä et tiedä, ketä vastaan nousit. Me tapaamme vielä toistekin.
pitäisi Liisa noin surullisia laulelee. Liisa! Liisa, oi! Mitä Kaisa sanoo? Sanoin vain, että onko Heilisi ruvennut muilla kulkemaan, kun noin surullisia laulelee. Thank you.
tälläsi. Onhan sulla syytä ilota, kun Antti pääsee vapaaksi. Se on synti! Kärsiä, aina kovain kärsiä ja nöyrtyä. Kas, tuolla lentää haukka. Taitaa olla poikanen, koska noin vallattomasti siipiensä liikuttelee. Se lentää korkeammalle, yhä korkeammalle, yhä korkeammalle. Luonto vie ja siivet kantavat. Tuolla, tuolla ei haukan poika tunnusta mitään muuta tahtoa kuin omansa. Hyppiänä se katsoo korkeudestansa meitä maassa matelevia. Väsyvät, joutuu se tuohon. Minäkö? Kuinka niin? Muuten vain. Minä vain arvelin niin. Koetapas, jaksat kunnostaa tuon kiven. En viitsi tässä ruveta kiviä vääntelemään. Mutta sellaisen varpusen kuin sinä voin kyllä ilmahan lennättää, jos tahrot. Enpä tule, hei, räväksesi, ja kiinni et saa. Kaikki väkevät miehet ovat kömpelöitä. Ne kävelevät noin, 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 noin. Kyllä minä juostakin osaan. Ja saan sun kiinni ja stahran. Ei, varu, saa varmusta kiinni. Älä härnää. Koetapas. Nyt olet hippa. No helkkari. Ei, varu, saa varmusta kiinni. Odotas. Nyt, varpunen, karhu sai sun, karhu sai sun kiinni. Niin.
sun silmäsi ovat niin kirkkaat. Kuinka, eihän ne tavallista kirkkaammat ole. Kummallista. Samassa talossa on eletty ja yhdessä kasvettu. Mutta vasta tänään sun ensi kerran. Siellä soitetaan tulopeliä. Aivan kuin suurissa häissä. Mennäänkin kaikki häipyt, jos sinä lähdet hyppelemään. Eikö Kaisa ollenkaan hyppelekään? Kyllä meidän täytyy ainakin pari pyöräilystä ottaa. Kas näin, kas näin? Kuin toiskan kirmo, ja nyt taas on tuollaisena. Ne lapset, siitä osaa vielä sota, sota siitä vielä. Oh,
Vapaaksi. Mitä vielä? Uudestansa linnaan. Ja lopuksi taitavat viedä Siperiaan. Hyvä Jumala! Siltä se näytti. Siperiaan! Valitus auta. Tässä täytyy jotain tehdä. En vain tiedä mitä. Kuin koiria. Kuusi tuumaa terästä se tarvittisi. Thank you.
lähtekää minuuttiin, se alkoi juuri. Älkö sinä vielä, sisko parka, älä sure liikaa, sureminen ei auta mitään. Sinä tarkoitat. Sinä karkaat ja menet. Minä karkaisin. En minä karkaa. Mikset? Se ei ole väärin. Muuta keinoa ei löydy. Ei, ei, ei. Minä en voi karata. No niin.
minä lähden. Mene nyt pian tuonne syrjähän, ennen kuin tänne tulee muita. Minä tuon viilan ja Jussin puvun. Niin murhia tulee.
liha. Siitä joutuisi perja. Mutta pannahan mies miestä vastahan, ja piru isua kiviä vastahan. Se, joka voittaa, saa tahtonsa läpi. Onko teidän joukossanne sellaista miestä, joka tulee tällaisen pikkusen pojan kanssa sylipäin? Minä oon vaan se Karjanmaan pikkukusti. Kukaan nuoremmista lähde, niin kyllä minäkin vielä. Isä, ei sinne täysi kasvusten tarvitse mennä. Kyllä poika setkin, poika leikkiin riittävät. Minä tulen. Kolapaini, tuossa on. Enkä erimmäksi, et jää seljen tilaa pihaa apahaksi. Oh!
sinä olet niin kevyt. Ja sun silmäsi ovat niin kirkkaat, niin kirkkaat. Missä Antti on? Eikö Anttia näy? Ei se ainakaan kuvassa ollut. Minnekä se Antti hävisi? Antti hoi! Jos se on Maijan aitassa. Jaa! Antti hoi! Maija, onko Antti siellä? Ei, ei ole. No sepä kummallista. Antti on karannut! Karannut! Herra Jumala! Antti hoi! Nyt sain vallesmanni asiaa harrin. Thank you.
Jussi, vihdoinkin sinä tulit. Olen ollut Anttia etsimässä koko yön. Eikö löytynyt? Ei. Oh!
saatte mennä ulos ja odottaa siellä, kunnes teitä kutsutaan. No kriivari, muistatko, mitä virkaasi kuuluu? Herra Vallesmanni, kyllä, herra Vallesmanni. Näin matkoilla ryppy maistuu. Joo, joo, herra Vallesmanni, ja sanohan syrakkikin, viina pidentää ihmisen elämän, jos sitä kohtuullisesti juodaan. Ja mikä elämä se on, kussa ei viina ole. Vielä yksi ryyppy minulle. Tässä olisi. Ja sanohan syrakki vielä, viina on sitä varten luotu, että sen pitää ihmistä iloittavan. Nyt on sinun vuorosi. No kriivari, joko kynäsi kulkee? Juu, juu, herra Vallesmanni. Ehkäpä me sitten aloitamme tutkinnon. Kutsutaan ensiksi sisään renki Gabrieli. Gabrieli, Gabrielin poika tulee tänne. Gabrieli, Gabrielin poika. Oletko sinä renki, Gabrieli, Gabrielin poika? Joo, vaikka kaapuksi sua sanotahan. No mitä sinä tiedät tähän asiaan? Niin minäkö? Sinä juuri! Mitä sinä tiedät? En minä tiedä mitään. Etkö tiedä vangin karkaamisesta mitään? En minä tiedä. Tiedätkö edes, että se on karannutkaan? Mitä sinä teet perukkeita? Sano suoraan, mitä tiedät. Koska näit Antti Hangan eilen viimeksi ja kenen kanssa? Että kenen kanssa minä näin Antin eilen? Siksi minä näin sen isännän kanssa, kun ne tulivat käräjiltä. Ja sitten se Antti istui tuossa penkillä melkein siihen asti, kun ne äijät tulivat tänne rikolelamaan. Ja siinäkö se hävisi? Tuohon penkille istui ja siitä hävisi. No minnekäs se silloin meni? En minä tiedä. Herra Tähden, kenen kanssa tämä sinun Anttisi meni? Eihän se minun Anttini. Mutta kenen kanssa tämä vangittu Antti Hanka meni? Vai menikö se yksinänsä? Kenen kanssa se meni ulos? Kyllähän se taisi mennä vähän niin kuin
tämän meidän Jussin kanssa. Jaha. Kirjoita ylös, nähnyt vangin viimeksi talokkaan pojan, Jussi Eerikin poika Harrin kanssa. Senkö jälkeen et vankia nähnyt? Jussi tuli kohta takaisin, mutta Anttia en tainnut nähdä enää. Kirjoita, ei nähnyt vankia sen perässä. Saat mennä, saat mennä! Tässä kärsivällisyyttä kysytään. Joo, joo, kun ne ovat sellaisia kolloja. Minä pyydän päiväpalkkaa. Mitä vielä? Kutsutaan Kaisa Efraimin tytär sisään. Kaisa Efraimin tytär. Mitä Kaisa Efraimin tytär tietää tähän asiaan? Kerro salamatta kaikki, mitä tiedät. Kerro vaan! Älä pelkää ollenkaan. Niin se oli sillä lailla. Tässä eräänä iltana, kun tämä meidän Maija rupesi saarnaamaan sitä kyrtin uskoa, vaikka se muutoin on niin kirvas ja taati-ihminen ja muutoin niin kovinaimainen, mutta mikään senkin on saanut siihen kyrtin uskoon villintymään. Niin, kun se Maija rupesi saarnaamaan mutta eihän tämä kuulu asiaan. Eikös, mutta silloinhan se isäntä katantui ja löi nyrkkiä pöytään ja sanoi, että hän on isäntä talossansa ja että täällä ei saa kyrtin uskoa saarnata. Joo, niin se sanoi. Minä kuulin sen omilla korvillani, minä seisoin tuossa noin ja sitten sanoi, että Harrissa pidetään hyppiä, jotta me rupeaa pitämään Harrimäkeä kyrttiläisenä. Se isäntä oli niin kärmeissänsä Maijan tähden, ja silloin minä sanon Saltule, jotta menepäs merkille, sano mun sanone heni, mutta niistä hypyistä ei mikään hyvä seuraa. Ja eikös niin käynytkin? Mutta... Kun se Karjamaan köysti hyväkäs tuli niiden häjyjensä kanssa, ja kun ne häjyt roikastivat, niin että tuolta voin, jota jo kuului ääni, niin minä sanon, jota nyt näitä taas tulla murhia. Ja sitten minä sanon Saltulle, että tiedä vaan, missä pääsi sitten joukosta jättävät alan jalkoihinsa, kun ne häjyt ovat riskejä miehiä, ja tuo Mirra Saltu on sellainen tovin nerkoinen, et säkö te miestäkään sä muuta kuin kintusä klapahesi. Vallesmanni, joka on niin kaiken puolin reilu ja kelvas, että olisipa nyt vallesmanni ottamassa kiinni nuo häjyt, jotka roikastavat pitkin pitäjää ja tekevät kyrsiä ja rimpiskattia jokaisen hetken. Vie tuo akka pihalle! Mutta laki ja korkea oikeus, minä tahtoisin päivärahan, minä olen vanhuskin rupiaa jo vaivaa maahan, jota ei voi kannata panna päivien niin noin vain, jotta jos laki siinä palkan tästä päivästä. Ei helkkari, kylläpä oli paha suu, ja vielä sitten päiväpalkkaa. Herra vallesmanni, mitä minä kirjoitan? Että oli aivan hullu.
ei saatu mitään selvää. Kutsutaan sisään Jussi Harri. Katsopas, onko tuo kamari suljettu, ettei sieltä pääse karkuun. Ja sitten kun tämä Jussi Harri on tullut sisään, pane ovi hakaan. Herra vallesmanni, te olette toimekas mies, mutta te ette tunne tätä kansaa. Sen selkä on kankea, mutta se on rehtiä. Näillä lakeuksilla piretään vapautta kalleimpana kaikesta. Täällä on kestetty sota, tällä ja nälkeen, mutta sorta ja väkivalta ei kasta. Mitä tarkoitatte? Älkää kajotko ruoskaan, johon sen lakikin kieltää. Kutsui Jussi Harri sisään. Jussi Erikin poika Harri. Karkaamisesta en muuta kuin että eilen illalla huomasimme Antin olevan poissa. Eikä vankia vartioitu. Ei oikein tarkasti. Ei meistä kukaan olisi uskonut, että Antti viitsisi karata. Vai ei? Mutta teidän täytyy oppia tottelemaan. Laki sanoo tällaisessa tapauksessa näin. Paantekon kaari, 19.10. luku. Jos vahtimies päästää vangin irralle laiminlyömisestä, eli kätkemättömyydestä, olkoon virkans paitsi, ja rangaistakoon siinä sivussa sakolla, vankiudella, työllä eli raippa vitsoilla, niin kuin laiminlyöminen, eli myös sen poispääsnen rikos on. Mitä sinä tässä sanot? Sitä paitse. Selville on tullut, että siinä viimeiseksi lähti täältä vangin kanssa. Minä kysyn sinulta, tunnustatko auttaneesi Antti Hangan karkaamaan? Kuinka? Minäkö? En. Oikeuden nimessä vangitsen kuitenkin sinut tässä rikoksessa. Ota käsiraudat. Syytön minä olen, ja kyllä
kaikki pian selviää. Mutta jos laki väärän vangittavaksi, niin tässä on. En uskonut koskaan tällaisia kantavani. Vie vangittu tuonne kamariin. Mitä varten? Eikö syytetty saa olla kuulemassa, mitä hänestä todistetaan? Oikeudessa, mutta ei täällä. Vie mies kamariin. Asiani. Oho, jopa sitä on taasen istuttukin. Eiköhän oteta ryppy. No, herras tuomari. En huoli. Entä siltapouti? En huoli. Sitten juon minä. Mitä te kuuntelette? Surettaako teitä, että yksi mies saa puhutella vallesmannia kahden kesken? Se tekee vain hyvää tuollaiselle turpeen kuskijalle. Sinä narri! Älä jumalta hyö! Minäkö olen suu kiinni? Murhattu! Minä
manni on kuollut. Kuollut. Niin oli tarkoituskin. Mannin. Jussi murhamies, vanhurskas Jumala. Minä näen kansan kuulun.